Israel profetoi 12 pojastaan ja Messiaasta, Juudan leijonasta. Joosef oli vakiinnuttanut asemansa Egyptin ruhtinaana ja Jumala antoi hänen menestyä. 7 lihavana vuotena kerätty ruoka oli kallisarvoista seuraavina 7 katovuotena. Joosef myi valtion viljavarastosta ruokaa kansalle. Kansa joutui myymään peltonsa ja karjaeläimensä valtiolle ostaakseen Joosefilta viljaa. Lopulta kansa joutui myymään itsensä faaraon orjaksi, kun heidän rahat olivat loppuneet kokonaan. Joosef antoi kuitenkin kansan pitää peltonsa, kunhan he maksaisivat faaraolle 20% veroa tuloistaan. Jumala antoi Israelin kansalle myöhemmin luvatun maan Israelin, mutta sillä ehdolla, että he ovat uskollisia Jumalalleen. Tähän kuului myös se, että Israelin kansan tuli maksaa Jumalan temppelille ja papistolle 10% veroa. Heidän tuli olla laupiaita köyhille ja leskille sekä noudattaa muitakin Jumalan käskyjä. Joosefin veljet ja isä Jaakob, jota myös Israeliksi kutsutaan, tulivat myös Egyptiin nälänhädän vuoksi. Faarao oli mieltynyt Joosefiin, joten Jaakobin perhe sai omakseen Egyptin parhaat maat Niilin suistolta Goosenin alueelta. Siellä pellot tuottavat suuren sadon, koska Niilin tulvat kastelevat ja lannoittavat pellot, vaikka ei niin paljoa sataisi. Näin Israelin kansa sai hyvät edellytykset lisääntyä nopeasti suureksi kansaksi seuraavan 430 vuoden aikana. Jumalan alkuperäinen tahto on ollut, että ihminen olisi hedelmällinen ja lisääntyisi, mitä hän toivoo erityisesti omalta kansaltaan. 1. Mooseksen kirja, luku 1, jakeet 27-28. Ja Jumala loi ihmisen kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Vallitkaa meren kaloja, taivaan lintuja ja kaikkea, mikä maan päällä elää ja liikkuu. Lainaus päättyy. Faarao tiesi Joosefin olevan kyvykäs johtaja, joten hän ehdotti Joosefille, että jos hänen veljensä joukossa on myös kyvykkäitä miehiä, niin heidät asetettaisiin johtamaan Faaraan karjan hoitoa. Tutkimusten mukaan juutalaisilla on maailman korkein keskimääräinen älykkyysosamäärä, joten he ovat usein menestyneet eri aloilla hämmästyttävän hyvin, varsinkin kun vertaillaan kansojen saavutuksia patenteissa, Nobelin palkinnoissa ja shakkipelissä. Danielin kirja, luku 2, jakeet 19-21. Yöllisessä näyssä salaisuus ilmoitettiin Danielille. Hän kiitti taivaan Jumalaa ja sanoi, olkoon Jumalan nimi kiitetty ajasta aikaan, sillä yksin hänen on viisaus ja voima. Hän antaa muuttua aikojen ja hetkien. Hän suistaa kuninkaat vallasta ja nostaa kuninkaat valtaan. Antaa viisaille viisauden ja ymmärtäväisille tiedon. Lainaus päättyy. Israelin kansan menestys todistaa, että Israel on Jumalan kansa. Ja Israelin Jumala on ainoa elävä Jumala, eikä muita jumalia ole. Jumala on antanut pyhät kirjoitukset Israelin kansalle. Yeshua HaMashiach on Israelin kuningas ja ylipappi. Jumalan Israelille antama siunaus tulee siunaukseksi myös kaikille maailman kansoille, jos he haluavat seurata Israelin kuningasta. 1. Mooseksen kirja, luku 12, jakeet 1-3. Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, asuin sijoiltasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan ja siunaan sinua, ja sinun nimesi on oleva suuri, ja siinä on oleva siunaus. Minä siunaan niitä, jotka siunaavat sinua, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinun saamasi siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille.
Sakarian kirja, luku 8, jae 23. Näin sanoo Herra Sebaot. Jokaisen Juudan miehen viitan liepeisiin tarttuu noina päivinä 10 miestä, jotka kaikki puhuvat eri kieltä, ja he sanovat, me tahdomme tulla teidän mukaanne. Olemme kuulleet, että Jumala on teidän kanssanne. Lainaus päättyy. Tuhatvuotisen rauhan valtakunnan ylin johto koostuu 144 000 messiaanisesta juutalaisesta, jotka ovat 12 Israelin sukukunnasta. Jeshuan, Jeesuksen, 12 opetuslasta olivat myös kaikki messiaanisia juutalaisia, jotka saavat hallittavakseen Israelin 12 sukukuntaa. Israelin kansa tulee olemaan Jumalan pojan kuninkaallinen papisto, joka saa hallittavakseen kaikki maailman kansat tuhatvuotisen rauhanvaltakunnan aikana. Danielin kirja, luku 7 ja 25. Kuninkuus ja valta ja valtakuntien mahti kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Sen kansan valtakunta on ikuinen valtakunta ja kaikki vallat palvelevat ja tottelevat sitä. Ilmestyskirja, luku 14, jakeet 3-4. Valtaistuimen edessä ja neljän olennon ja vanhiten edessä laulettiin uutta laulua, jota ei voinut oppia kukaan muu kuin nuo 144 000, jotka on nostettu maan päältä. He eivät ole tahranneet itseään naisten kanssa, vaan ovat pysyneet puhtaina kuin neitsyet, ja he seuraavat karitsaa, minne hän meneekin. Heidät on ostettu ihmisten joukosta esikoislahjaksi Jumalalle ja karitsalle. Jesajan kirja, luku 2, jakeet 2-3, 1933-38 käännöksestä. Aikojen lopussa on Herran temppelin vuori seisova vahvana, ylimmäisenä vuorista, kukkuloista korkeimpana ja kaikki pakanakansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle, Jaakobin Jumalan temppeliin, että hän opettaisi meille teitänsä ja me vaeltaisimme hänen polkujansa, sillä Sionista lähtee laki, Jerusalemista Herran sana. Lainaus päättyy. Israel sai nähdä vielä ennen kuolemaansa Joosefin pojat Manassen ja Efraimin. Vaikka Joosef oli Egyptin ruhtinas, niin hän kunnioitti omaa isäänsä kumartamalla häntä maahan asti. Näin Joosef antoi hyvää esimerkkiä täyttämällä Jumalan käskyn kunnioittaa isäsi ja äitiäsi, mikä on esikuva siitä, miten meidän tulee kunnioittaa myös isää taivaassa. Israel siunasi Joosefin pojat omiksi pojikseen, Joosefin veljen rinnalle, joten Israelin sukukuntia oli nyt 12 sijasta 13. Israel teki myös toisen muutoksen. Vaikka Manasse oli Joosefin esikoinen, niin Israel siunasi Efraimin Manassen edelle. Ilmestyskirjassa kutsutaan myöhemmin Efraimin sukukuntaa Joosefin sukukunnaksi, mutta Manasse on oma sukukuntansa. Mitä tämä tarkoitti? Jumalan suunnitelma oli nostaa Joosef Israelin esikoispojan asemaan, minkä vuoksi hän sai kaksinkertaisen osuuden, vaikka hän ei ollut vanhin veli. Mooseksen lain mukaan esikoinen saa veljinsä nähden kaksinkertaisen osuuden perinnöstä. Jumala voi kuitenkin antaa esikoisoikeuden nuoremmalle veljelle niin halutessaan. Tämä kaikki todistaa siitä, että kysymys on aina Jumalan valinnasta ja armosta. Viides Mooseksen kirja, luku 27, jae 17. Hänen on tunnustettava ensin syntynyt poika esikoisekseen ja annettava hänelle kaksinkertainen osuus omaisuudestaan, sillä poika on hänen miehuutensa ensimmäinen hedelmä ja esikoisoikeus kuuluu hänelle.
Markuksen evankeliumi, luku 3 ja 13. Sitten Jeesus nousi vuorelle. Hän käski luokseen ne, jotka hän oli valinnut, ja he lähtivät hänen mukaansa. Lainaus päättyy. Joosefin poikien asettaminen Israelin poikien rinnalle ennusti, että yksi Israelin sukukunnista ei saisi enää kuninkaalliselle papistolle kuuluvaa hallintavaltaa, vaan se poistettaisiin sukukuntien luettelosta. Se sukukunta oli Daan, joka erotettiin myöhemmin, koska se ei pystynyt valtaamaan sille annettua maata, mikä tarkoitti, ettei se päässyt perille luvattuun maahansa. Sen lisäksi Daanin sukukunta lankesi epäjumalan palvelukseen. Profeetta Elisa pyysi Elialta kaksinkertaista osuutta. Jotkut ovat ymmärtäneet tämän niin, että Elisa olisi ollut kaksinkertaisesti väkevämpi profeetta kuin Elia. Sitä ei Raamatun ilmoitus tapahtumista tue. Elisan pyyntö tarkoittaa sitä, että hän perisi Elialta hänen tehtävänsä, siis saisi esikoispojan aseman. Niin Elisa perikin Elialta voimallisen profeetan tehtävän. Kun taivasten valtakunnan sotaväen ratsumiehet tulivat hakemaan tulisilla vaunuilla Elian taivaaseen, niin Elian harteilta putosi viitta, jonka Elisa sai itselleen. Toinen kuningasten kirja, luku 2, jakeet 9-13, Raamattu kansalle käännös. Kun he olivat tulleet yli, Elia sanoi Elisalle, pyydä minua tekemään hyväksesi jotakin ennen kuin minut otetaan pois luotasi. Elisa sanoi, tulkoon minulle kaksinkertainen osa sinun hengestäsi. Elia vastasi, vaikea tapa pyydät, mutta jos näet, kuinka minut otetaan pois luotasi, niin se täytetään, mutta jollet näe, sitä ei täytetä. Kun he näin kulkivat ja puhelivat, ilmestyivät äkkiä tuliset vaunut ja tuliset hevoset, jotka erottivat heidät toisistaan, ja Elia nousi tuulispäässä taivaaseen. Sen nähdessään Elisa huusi, isäni, isäni, Israelin sotavaunut ja ratsumiehet. Eikä hän enää nähnyt Eliaa. Sitten hän tarttui vaatteisiinsa ja repäisi ne kahtia. Elisa nosti maasta Eliaan viitan, joka oli pudonnut tämän päältä, palasi takaisin ja pysähtyi Jordanin rannalle. Lainaus päättyy. Elämänsä viimeisillä hetkillä Israel kutsui luokseen 12 poikaansa. Hän kertoi pojilleen, millainen tulevaisuus on heistä polveutuvilla Israelin sukukunnilla. Tämä profetia tunnetaan myös nimellä Jaakobin siunaukset, mutta hän ei antanut kaikille pojilleen kiitosta, vaan osalle ankarat moitteet. Vajaan 500 vuoden päästä Mooses täydensi profetiaa Israelin 12 sukukunnalle, mikä löytyy 5. Mooseksen kirjan luvusta 33. Mooseksen profetia lupasi enemmän siunauksia sille jälkipolvelle, joka oli selvinnyt erämaasta elossa luvattuun maahan. Profetiat kertoivat Israelin sukukuntien omista tehtävistä, asuinalueista ja muuttivat myös heidän keskinäistä arvojärjestystä. Israelin nuhtelemien poikien synnit vaikuttivat myös heidän jälkeläistensä elämään. Raamattu säätää, ettei lapset ole vastuussa vanhempiensa synneistä, mutta he joutuvat usein kärsimään vanhempiensa tekemien syntien seurauksista. Jos kuningas tekee syntiä, koko kansa kärsii. Jos papisto tekee syntiä, koko seurakunta kärsii. Viimeisellä tuomiolla jokainen vastaa vain omista teoistaan, mutta lasten elämä voi päättyä ennen aikojaan koko perheen mukana, jos vanhemmat eivät noudata Jumalan käskyjä. Tämä muistuttaa, että synnin tekemisellä voi olla hyvin kauaskantoiset seuraukset. Toinen Mooseksen kirja, luku 20 ja 5. Sinulla ei saa olla muita jumalia. Älä tee itsellesi patsasta, äläkä muutakaan jumalan kuvaa.
Älä siitä, mikä on ylhäällä taivaalla. Älä siitä, mikä on alhaalla maan päällä. Äläkä siitä, mikä on vesissä maan alla. Älä kumarra, äläkä palvele niitä, sillä minä, Herra, sinun Jumalasi, olen kiivas Jumala. Aina kolmanteen ja neljänteen polveen minä panen lapset vastaamaan isiensä pahoista teoista. Vaadin tilille ne, jotka vihaavat minua. Lainaus päättyy. Israelin vanhin poika oli Ruben. Hänellä olisi ollut esikoisoikeus, mutta koska hän makasi Israelin sivuvaimon Bilhan kanssa, niin Ruben menetti esikoisoikeutensa nuoremmalle veljelleen Joosefille. Rubenin sukukuntaa ei suljettu pois, mutta sitä ei siunattu suurella jälkeläisten määrällä, kuten Mooses myöhemmin totesi. Jumala ei hylännyt Rubenin sukukuntaa Isaanin tähden, mutta tulevat sukupolvet Jumala tulee puhdistamaan. Viides Mooseksen kirja, luku 33 jae 6. Sitten Mooses sanoi: Eläköön Ruben, älköön hänen sukunsa kuolko, vaikka vähäinen on hänen miestensä määrä. Lainaus päättyy. Simeon ja Leevi kostivat Israelin tyttären Diinan hyväksikäytön hyvin väkivaltaisella tavalla. Syntiä tehneet miehet olivat ansainneet rangaistuksen, mutta Simeon ja Leevi kostivat sen liian suurella väkivallalla ja epäasiallisella juonella. He houkuttelivat vihollisten miehet ottamaan ympärileikkauksen, jotta he tulisivat heikoiksi ja puolustuskyvyttömiksi toimenpiteestä toipumisen takia, jolloin Simeon ja Leevi surmasivat kaikki miehet ja tekivät muutakin tuhoa. Ympärileikkaus on Jumalan liiton merkki, mitä ei saa käyttää petollisiin juoniin. Israel paheksui poikiensa epäasiallista juonta ja suhteettoman suurta väkivaltaa. Israel luki heidän jälkeläisilleen kirouksen, etteivät he saa omaa maata, vaan heidät hajotetaan muiden sukukuntien joukkoon. Simeon joutui asettumaan keskelle Juudan sukukunnan aluetta, ja Leevin sukukunta ei saanut omaa maata ollenkaan, koska Leevin myöhempi sukupolvi teki parannuksen, ja Jumala otti Leevin sukukunnan papistokseen, joiden toimeentulo ei perustunut omiin peltoihin, vaan muiden sukukuntien heille maksamiin kymmenyksiin. Nimi Daan merkitsee suomeksi hän tuomitsee. Daanin sukukuntaa verrattiin käärmeeseen, joka puree hevosta vuohiseen, mikä tarkoittaa kantapäähän. Samankaltainen profetia on alkukertomuksessa, että käärme tulee puremaan ihmisen poikaa kantapäähän, mutta hän tulee polkemaan käärmeen pään murskaksi. Roomalaiset ristiinnaulitsivat tuomitut lävistämällä naulan kantaluun läpi. Raamattu ei kerro, mistä sukukunnasta Yeshua HaMashiachin pettänyt Juudas Iskariot oli, mutta monet Raamatun tutkijat ovat tehneet tästä sen johtopäätöksen, että hän olisi ollut Daanin sukukunnasta. Kun käärme puri Yeshuaa kantapäähän, niin silloin maailman synnit sovitettiin ja maailma sai pelastuksen. Kuten Daan on poistettu myöhemmin Israelin sukukuntien luettelosta, niin Juudas Iskariot poistettiin myös 12 opetuslapsen luvusta ja kummankin tilalle Jumala asetti toisen. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 49, jakeet 17-18. Daan on oleva käärmeinä tiellä, polulla kyynä, joka puree hevosta vuohiseen, niin että ratsastaja suistuu maahan. Herra, sinulta minä odotan pelastusta. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 3, jakeet 14-15, 1933-38 käännös. Ja Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teit, kirottu ole sinä kaikkien karjaeläinten ja kaikkien metsäneläinten joukossa. Vatsallasi sinun pitää käymän ja tomua syömän koko elinaikasi, ja minä panen vainon sinun ja vaimon välille, ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Se on polkeva rikki sinun pääsi, ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Lainaus päättyy.
Muille pojilleen Israel ennusti enemmän siunauksia. Vaikka Joosefin suvulle ennustettiin paljon hedelmällisyyttä ja menestystä, niin oli kuitenkin yksi sukukunta, joka nousisi Joosefin yläpuolelle. Israel profetoi, että Juudan sukukunta saisi koko maailman kuninkuuden. Tuleva kuningas tulisi Juudan sukukunnasta. Häntä kaikki Israelin jälkeläiset kumartaisivat ja ylistäisivät. Nimi Juuda merkitseekin suomeksi he ylistävät. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 29, jae 35. Ja Leija tuli taaskin raskaaksi, synnytti pojan ja sanoi, vihdoinkin saan ylistää Herraa. Siksi hän antoi pojalle nimen Juuda. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 49, jae 8. Juuda, veljesi ylistävät sinua. Sinun kätesi on iskevä vihollistasi niskaan. Sinun isäsi pojat kumartavat sinua. Lainaus päättyy. Juudan jälkeläisen käsi on iskevä vihollista niskaan, mikä tarkoittaa sitä, että hän alistaa kaikki kansat valtansa alle. Jokainen ihminen on viimeistään viimeisellä tuomiolla kumartava Jumalan poikaa ja tunnustava, että Yeshua HaMashiach on Herra. Jumalan pyhät tekevät sen ilolla ja Herraansa ylistään, mutta kadotukseen tuomittavat vuohet joutuvat tekemään sen pakosta. Jehovan todistajat eivät halua tätä totuutta tunnustaa, mutta viimeisellä tuomiolla heidän on pakko tunnustaa, että Yeshua HaMashiach, Jeesus Kristus, on Jehova. Filippiläiskirje, luku 2, jakeet 10-11. Jeesuksen nimeä kunnioittaen on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Lainaus päättyy. Jumalan poika on Juudan leijona. Häntä kuvataan nuoreksi leijonaksi, joka tulee kasvamaan suureksi. Hän on saanut paljon saalista ja syönyt itsensä kylläiseksi. Kuka uskaltaa häiritä juuri ruokaillutta leijonaa, joka loikoilee levossa? Hän on vahva hallitsija, jonka edessä ei hänen vihollisensa kestä. Koko luomakunta tulee kunnioittamaan Juudan leijonaa kuninkaanaan. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 49 ja 9. Juuda, sinä nuori leijona, saalilta olet noussut poikani. Hän on kyyristynyt, käynyt makuulle kuin leijona, kuin jalopeura. Kuka uskaltaa häntä häiritä? Sanan laskut, luku 30 ja 30. Leijona, urhein eläimistä, joka ei väisty kenenkään tieltä. Ilmestyskirja, luku 5 ja 5. Ja yksi vanhimmista sanoi minulle, älä itke. Katso jalopeura Juudan sukukunnasta. Daavidin juuri Vesa on voittanut niin, että hän voi avata kirjan ja sen 7 sinettiä. Ilmestyskirja, luku 10, jakeet 2-3, 1933-38 käännös. Ja hänellä on kädessään avattu kirjanen. Ja hän laski oikean jalkansa meren päälle ja vasemman maan päälle, ja huusi suurella äänellä, niin kuin leijona ärjyy, ja kun hän huusi, antoivat ne 7 ukkosen jylinää ääntensä puhua. Lainaus päättyy. Mooseksen laki ennustaa monessa kohtaa Jumalan pojasta, jolle annetaan kaikki valta. Niin ennusti myös Israel-Juudan sukukunnan saamasta ikuisesta kuninkuudesta. Se alkoi kuningas Daavidista, jonka valtaistuimen on perinnyt Yeshua HaMashiach, jota Raamattu kutsuu myös Daavidin pojaksi, koska hän on Juudan ja Daavidin suvusta. Jumala antoi Bileamin suuhun profetian, että Juudan sukukunnasta on tuleva valtias, joka kukistaa Israelin viholliset, mikä toteutuu Jumalanpajan toisessa tulemuksessa,
kun maailmasta siivotaan pois kaikki jumalattomuus ja laittomuus. Bileam puhui myös jumalanpojan ensimmäisestä tulemuksesta, koska hän kertoi Jaakobin keskeltä nousevasta tähdestä. Tämä tarkoittaa kirkasta aamutähteä, joka loistaa kirkkaimpana tähtenä keskellä pimeää taivaankaarta. Tämän vuoksi Itämaan tietäjätkin ymmärsivät, että Israelin kuningas on syntynyt, kun poikkeuksellisen kirkas tähti nousi taivaalle, joka vei heidät kuninkaan luokse. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 49 ja 10. Ei siirry valtikka pois Juudalta, ei käskiän sauva hänen suvultaan. Hänen heimostaan on tuleva se, jolla on valta, häntä kansat tottelevat. Ilmestyskirja, luku 22 ja 16. Minä Jeesus olen lähettänyt enkelin luoksenne, jotta seurakunnat saisivat tämän todistuksen. Minä olen Daavidin juuriverso ja suku kirkas aamutähti. Neljäs Mooseksen kirja, luku 24 ja 17. Minä näen tämän, mutta se ei tapahdu vielä. Minä katselen tätä, mutta se ei vielä ole lähellä. Tähti nousee Jaakobin keskeltä, valtiaan sauva Israelista. Se murskaa Moabin ohimot, kaikkien Seetin jälkeläisten kallot. Lainaus päättyy. Mooses profetoi tulevasta suuresta profeetasta, joka olisi hänen kaltaisensa. Tämä viittasi siihen, että tuleva profeetta tekisi hyvin suuria voimatekoja, kuten Mooseskin teki. Mooses kertoi Messiaasta. Jos joku ei noudata Messiaan opetusta, niin Jumala laittaa hänet tilille epäuskonsa takia. Juutalaiset olivat tarkkoja lain käskyistä, mutta monet eivät noudattaneet sitä lain käskyä, että tulee uskoa Messiasta. Koska he eivät niin tehneet, he eivät täyttäneet kaikkia lain käskyjä, eivätkä sen takia voineet saavuttaa vanhurskautta. Erityisesti Paavali pyrki taivuttelemaan juutalaisia uskomaan, että Jeshua on Messias. Monet tavalliset kansalaiset ymmärsivät Jeshuan tekemistä ruuan lisääntymisihmeistä, että tässä on se Mooseksen kaltainen suuri profeetta, joka Mooseksen tavoin pystyy ruokkimaan kansan mannalla ja vedellä, joka juoksi kalliosta. Mutta Messias teki vieläkin suurempia ihmeitä. Hän herätti kuolleita ja itsekin heräsi kuolleista. Viides Mooseksen kirja, luku 18, jakeet 18-19. Siksi minä annan heidän omien jälkeläistensä joukosta nousta profeetan, joka on sinun kaltaisesi. Minä panen sanani hänen suuhunsa, ja profeetta puhuu kaiken, minkä minä hänen puhuttavakseen annan. Jos joku ei kuuntele niitä sanoja, jotka hän minun nimissäni puhuu, minä itse vaadin tilille sen miehen. Johanneksen evankeliumi, luku 6 ja 14. Kun ihmiset näkivät, minkä tunnusteon Jeesus teki, he sanoivat, tämä on todella se profeetta, jonka oli määrä tulla maailmaan. Apostolien teot, luku 28 ja 23. Aamuvarhaisesta ilta myöhään Paavali todisti heille Jumalan valtakunnasta ja selitti sitä. Mooseksen lakiin ja profeettoihin vedoten hän yritti taivuttaa heidät uskomaan Jeesukseen. Lainaus päättyy. Yeshua HaMashiach on Mooseksen lain päämäärä ja lopputulos. Hän on lain Messias profetioiden täyttymys. Laki ennustaa Jumalan pojan valtakunnasta, jossa kaikilla on yltä kyllin, mitä he tarvitsevatkaan elääkseen. Vaikka Israelin kansa sai nauttia Egyptin aineellisesta vauraudesta, niin he olivat siellä Faaraon orjia. Jumala vapautti kansansa orjuudesta ja vei heidät maahan, joka tulvi maitoa ja hunajaa, mikä oli niinä aikoina sellaista herkkua, mitä kaikilla ei ollut joka päivä syödä eikä juoda.
mutta senkin jälkeen tulee olemaan vielä parempi valtakunta, joka on Jumalan pojan tuhatvuotinen rauhan valtakunta. Kansa pesee vaatteensa viinirypäleiden veressä, mikä viittaa Kristuksen sovitusvereen, uuteen liittoon ja tuhatvuotiseen rauhan valtakuntaan. He sitovat aasinsa viinipuuhun ja nauttivat liiton maljana viiniä sekä nauttivat valkeasta maidosta. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 49, jakeet 11-12. Viiniköynnöksen hän sitoo aasinsa jalon köynnökseen aasinsa varsan. Hän pesee viinissä vaatteensa, rypäleiden veressä pukunsa. Hänen silmissään on viinin hehku, hänen hampaissaan maidon valkeus. Lainaus päättyy. Kuningas Salomon viisaus, vauraus ja hänen tuhat vaimoaan olivat esikuva tulevan Kristuksen valtakunnan yltäkylläisyydestä ja onnellisista kansalaisista. Jopa Saban kuningatar häkeltyi Salomon valtakunnan loistoa, vaikka hänen oma valtakuntansa oli mahtava ja upporikas. Ensimmäinen kuninkaiden kirja, luku 10, jakeet 4-9. Saban kuningatar sai nähdä, miten viisas Salomo oli. Hän näki myös, millaisen palatsin Salomo oli rakentanut, millaisia ruokia hänen pöydässään tarjottiin, miten hänen alaisensa asuivat ja miten palvelu oli hovissa järjestetty. Hän näki palvelusväen asut, samoin juoman laskijat ja heidän asunsa sekä polttouhrit, jotka kuningas uhrasi Herran temppelissä. Tämän kaiken kuningatar näki ja hän mykistyi ihmetyksestä. Hän sanoi kuninkaalle, totta se oli, mitä minä maassani kuulin sinusta ja viisaudestasi. Minä en ole uskonut niitä puheita ennen kuin nyt tulin ja näin kaiken omin silmin. Eihän minulle ole kerrottu tästä puoliakaan. Sinulla on viisautta ja kaikkea hyvää paljon enemmän kuin olin kuullut. Onnellisia ovat sinun vaimosi, onnellisia nämä palvelijat, jotka jatkuvasti saavat olla luonasi ja kuunnella viisaita sanojasi. Kiitetty olkoon Herra sinun Jumalasi, joka on mieltynyt sinuun niin, että on asettanut sinut Israelin valtaistuimelle. Koska Herra rakastaa ikuisesti Israelia, hän on pannut sinut kuninkaaksi pitämään voimassa lakia ja oikeutta. Lainaus päättyy. Kun Israel oli profetoinut kaiken 12 pojastaan, niin sen jälkeen hän nukkui pois. Israelin ruumis balsamoitiin, kuten oli Egyptissä tapana, tehdä korkea-arvoisille vainajille. Joosef meli veljeensä koko Egyptin ylimmän johdon ja mahtavan sotilassaattueen kanssa Israeliin hautaamaan isänsä sukuhautaan, johon oli haudattu myös Abraham ja Iisak. Tämä kertoi vertauskuvallisesti, että he pääsivät perille Jumalan valtakuntaan, kuten Raamattu kertookin. Israel haudattiin juhlallisesti 7 päivää kestäneissä valtiollisissa hautajaisissa. Kun Joosef kuoli aikanaan, niin hänen ruumiinsa myös balsamoitiin. Israelin kansan päästessä vapaaksi Egyptin orjuudesta, kansa vei Joosefin luut mukanaan Israeliin hänen toivomuksensa mukaisesti. Raamattu ei kerro, että Israelin muut pojat olisivat saaneet saman kunnian tulla haudatuksi Israelin maahan kaikilla valtiollisilla kunnianosoituksilla. Hebrealaiskirje, luku 12, jakeet 22-24. Te olette tulleet Sionin vuoren juurelle, elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin luo. Teidän edessänne on tuhansittain enkeleitä ja juhlaa viettävä esikoisten seurakunta, ne, joiden nimet ovat taivaan kirjassa. Siellä on Jumala, kaikkien tuomari,
Siellä ovat perille päässeiden vanhuskaiden henget, ja siellä on uuden liiton välimies Jeesus ja vihmonta veri. Hebrealaiskirje, luku 3, jakeet 15-19. Kirjoituksissa siis sanotaan, jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne niin kuin silloin, kun nousitte kapinaan. Ketkä tekivät näin? Kuulivat, mutta nousivat kapinaan. Kaikki ne, jotka Mooseksen johtamina olivat lähteneet pois Egyptistä. Kelle Jumala oli vihoissaan 40 vuotta? Niille, jotka lankesivat syntiin ja joiden ruumiit sitten jäivät autioon maahan. Keille hän vannoi, etteivät he pääse hänen lepopaikkaansa? Niille, jotka eivät totelleet. Huomaamme näin, että perille pääsyn esti epäusko. Lainaus päättyy. Nyt luemme ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvut 47-50 Raamattu kansalle -käännöksestä. Joosef meni Faaraan luo ja sanoi hänelle: isäni ja veljeni ovat tulleet Kanaanin maasta mukanaan lampaansa ja vuohensa, nautakarjansa ja koko omaisuutensa. He ovat nyt Goosenin maassa. Hän oli ottanut mukaan veljistään 5 ja hän toi heidät Faaraon eteen. Faarao kysyi hänen veljiltään, mikä teidän elinkeinonne on? He vastasivat Faaraolle: me, sinun palvelijasi, olemme lammaspaimenia samoin kuin esi-isämmekin olivat. He sanoivat vielä Faaraolle: olemme tulleet asuaksemme jonkin aikaa tässä maassa, sillä palvelijoillasi ei ollut laidonta lampailleen ja vuohilleen, koska Kanaanin maassa on kova nälänhätä. Salli palvelijoittesi asettua asumaan Goosenin maahan. Silloin Faarao sanoi Joosefille: isäsi ja veljesi ovat tulleet luoksesi. Egyptin maa on edessäsi, sijoita isäsi ja veljesi asumaan maan parhaaseen osaan. He saavat asua Goosenin maassa, ja jos tiedät heidän joukossaan olevan taitavia miehiä, aseta heidät johtamaan minun karjani hoitoa. Sen jälkeen Joosef toi isänsä Jaakobin Faaraon eteen, ja Jaakob tervehti Faaraota, toivottaen hänelle siunausta. Faarao kysyi Jaakobilta: kuinka paljon sinulla on ikävuosia? Jaakob vastasi Faaraolle: minun muukalaisuuteni vuosia on ollut 130. Vuoteni ovat olleet vähät ja pahat, eikä niiden määrä ole yltänyt siihen määrään, jonka esi-isäni ovat muukalaisuudessa viettäneet. Sitten Jaakob toivotti Faaraalle siunausta ja lähti hänen luotaan. Joosef sijoitti isänsä ja veljensä asumaan Egyptin maahan ja antoi heille maaomaisuutta maan parhaasta osasta, Ramseksen maakunnasta, niin kuin Faarao oli käskenyt. Joosef elätti isänsä, veljään ja isänsä koko perhettä antamalla ruokaa perheiden lapsiluvun mukaan. Missään koko maassa ei ollut ruokaa, sillä nälänhätä oli hyvin ankara. Egypti ja Kanaanin maa olivat nääntymässä nälkään. Joosef kokosi viljan hintana kaiken rahan, mitä Egyptissä ja Kanaanin maassa oli, ja vei sen Faaraan hoviin. Sitten raha loppui Egyptistä ja Kanaanin maasta, ja kaikki egyptiläiset tulivat Joosefin luo ja sanoivat: anna meille leipää. Pitääkö meidän kuolla sinun edessäsi sen vuoksi, että raha on loppunut? Joosef vastasi: tuokaa tänne karjanne. Minä annan teille viljaa karjastanne, jos kerran raha on loppunut. He toivat Joosefille karjansa ja Joosef antoi heille viljaa vastineeksi hevosista, lampaista, vuohista, nautakarjasta ja aaseista. Hän huolehti sen vuoden ajan heidän ruuastaan vastineeksi kaikesta heidän karjastaan. Niin kului se vuosi ja he tulivat hänen luokseen taas seuraavana vuonna ja sanoivat hänelle: emme tahdo salata herraltamme, että raha on lopussa ja että eläimet ovat joutuneet herrallemme. Meillä ei ole muuta jäljellä herramme edessä kuin ruumiimme ja maamme. Miksi meidän ja maidemme pitäisi nääntyä kuoliaiksi silmiesi edessä?
Osta meidät ja meidän maamme viljalla, niin meistä ja maistamme tulee Faaraon omaisuutta. Anna meille siemenviljaa, että saamme elää, emmekä kuole, eivätkä viljelysmaamme autioidu. Niin Joosef osti Faaraalle kaikki Egyptin maat, sillä kaikki egyptiläiset myivät peltonsa, koska heillä oli ankara nälänhätä. Näin maasta tuli Faaraon omaisuutta. Hän siirsi kansan kaupunkeihin kaikkialta Egyptin alueelta. Ainoastaan pappien maita hän ei ostanut, sillä papit saivat Faaraolta säädetyt osuudet ja heille riitti syötävää siitä, mitä Faarao heille antoi. Sen tähden heidän ei tarvinnut myydä maitaan. Joosef sanoi kansalle, minä olen nyt ostanut teidät ja teidän peltonne Faaraolle. Tässä on teille siementä, kylväkää peltonne. Teidän on annettava viidesosa sadosta Faaraolle, loput neljä osaa jääkööt teille siemenviljaksi sekä ruuaksi itsellenne ja talon väellenne ja elatukseksi vaimoillenne ja lapsillenne. He vastasivat, sinä olet pitänyt meidät hengissä, Herramme on ollut meille suosiollinen ja meistä on tullut Faaraon orjia. Joosef sääti Egyptin maahan lain, joka on voimassa tänäkin päivänä. Faaraolle on annettava viidesosa sadosta. Ainoastaan pappien maat eivät joutuneet Faaraolle. Niin Israelin jälkeläiset asettuivat asumaan Egyptiin Goosenin maahan. He asettuivat sinne asumaan, olivat hedelmällisiä ja tulivat hyvin lukuisiksi. Jaakob eli Egyptin maassa 17 vuotta ja hänen elinaikansa oli kaikkiaan 147 vuotta. Kun Israelin kuolinpäivä lähestyi, hän kutsui luokseen poikansa Joosefin ja sanoi hänelle, olethan minulle suosiollinen ja panet kätesi reitäni alle. Osoita minulle rakkautta ja uskollisuutta niin, että et hautaa minua Egyptiin. Minä tahdon levätä isieni luona. Vie siis minut Egyptistä ja hautaa minut isieni hautaan. Joosef vastasi, minä teen sanasi mukaan. Jaakob sanoi, vanno se minulle. Joosef vannoi hänelle, sitten Israel kumartui rukoilemaan vuoteensa pään alusta vasten. Tämän jälkeen Joosefille sanottiin, isäsi on sairaana. Joosef otti mukaan molemmat poikansa, Manassen ja Efraimin, ja meni isänsä luo. Jaakobille ilmoitettiin, poikasi Joosef on tullut luoksesi. Silloin Israel kokosi voimansa ja nousi vuoteellaan istumaan. Jaakob sanoi Joosefille, Jumala, kaikki valtias ilmestyi minulle Luusissa, Kanaanin maassa ja siunasi minut. Hän sanoi minulle, minä teen sinut hedelmälliseksi ja monilukuiseksi. Sinusta lähtee kansojen joukko ja minä annan sinun jälkeläisillesi tämän maan ikuiseksi perintömaaksi. Kahdesta pojastasi, jotka syntyivät sinulle Egyptin maassa ennen kuin minä tulin luoksesi Egyptiin, tulee minun poikiani. Efraim ja Manasse ovat minun, niin kuin Ruben ja Simeon. Ne lapsesi, jotka ovat syntyneet sinulle heidän jälkeensä, olkoot sinun. Heitä kutsuttakoon veljensä nimillä heidän perintöosissaan. Ollessani palaamassa Paddanista Raakkel kuoli minulta Kanaanin maassa, kun oli vielä jonkin matkaa Efrataan. Minä hautasin hänet sinne Efratan, se on Beitlehemin tien varteen. Kun Israel näki Joosefin pojat, hän kysyi, keitä nämä ovat. Joosef vastasi isälleen, he ovat poikani, jotka Jumala on minulle täällä antanut. Jaakob sanoi, tuo heidät luokseni, että voin siunata heidät. Israelin silmät olivat tulleet vanhuttaan heikoiksi, eikä hän voinut nähdä kunnolla. Joosef toi pojat hänen luokseen ja hän suuteli ja syleili heitä. Israel sanoi Joosefille, en olisi uskonut, että saisin nähdä sinun kasvosi, mutta nyt Jumala on suonut minun nähdä sinun jälkeläisesikin. Joosef otti heidät pois hänen polviltaan ja kumartui maahan kasvoilleen.
Sitten Joosef ohjasi isänsä luo heidät molemmat oikealla kädellään Efraimin, Israelin vasemmalle puolelle ja vasemmalla kädellään Manassen, Israelin oikealle puolelle. Mutta Israel ojensi oikean kätensä ja laski sen Efraimin pään päälle, vaikka tämä oli nuorempi, ja vasemman kätensä Manassen pään päälle, vaikka Manasse oli esikoinen. Hän pani kätensä ristikkäin. Hän siunasi Joosefin ja sanoi, Jumala, jonka edessä isäni Abraham ja Iisak ovat vaeltaneet, Jumala, joka on pitänyt minusta huolta syntymästäni saakka tähän päivään asti, enkeli, joka on lunastanut minut kaikesta pahasta, siunatkoon näitä nuorukaisia. Kutsuttakoon heitä minun nimelläni ja minun isieni Abrahamin ja Iisakin nimellä. Lisääntykööt he suuresti keskellä maata. Kun Joosef näki, että hänen isänsä laski oikean kätensä Efraimin pään päälle, hän piti sitä pahana ja tarttui isänsä käteen siirtääkseen sen Efraimin pään päältä Manassen pään päälle. Joosef sanoi isälleen, ei noin isäni, sillä tämä on esikoinen. Pane oikea kätesi hänen päänsä päälle. Mutta hänen isänsä kieltäytyi ja sanoi, tiedän poikani, tiedän. Hänestäkin tulee kyllä kansa. Hänestäkin tulee suuri, mutta hänen nuoremmasta veljestään tulee kuitenkin häntä suurempi ja hänen jälkeläisistään polveutuu paljon kansoja. Näin hän siunasi heidät sinä päivänä ja sanoi vielä, sinun nimessäsi siunataan Israelin kansaa ja sanotaan, Jumala tehköön sinut Efraimin ja Manassen kaltaiseksi. Näin hän asetti Efraimin Manassen edelle. Israel sanoi Joosefille, minä kuolen kohta, mutta Jumala on oleva teidän kanssanne. Hän vie teidät takaisin isienne maahan. Minä annan sinulle yhden vuorenharjanteen enemmän kuin veljillesi, sen, jonka olen miekallani ja jousellani ottanut amorilaisilta. Sitten Jaakob kutsui poikansa luokseen sanoen, kokoontukaa, niin minä ilmoitan teille, mitä teille tapahtuu päivien lopulla. Tulkaa koolle ja kuulkaa Jaakobin pojat, kuunnelkaa isänne Israelia. Ruben, sinä olet esikoiseni, voimani ja miehuuteni ensihedelmä, ylivertainen arvossa, ylivertainen voimassa. Mutta sinä kuohut kuin vesi, sinä et saa jäädä ensimmäiselle sijalle, sillä sinä nousit isäsi vuoteelle ja niin saastutit sen. Hän nousi makuusijalleni. Simeon ja Leevi ovat veljeksiä, heidän miekkansa ovat väkivallan aseita. Älköön sieluni liittykö heidän neuvonpitoonsa, älköön henkeni yhtykö heidän joukkoonsa, sillä vihassaan he murhasivat miehiä, omavaltaisuudessaan he silpoivat härkiä. Kirottu olkoon heidän vihansa, sillä se on raju, ja heidän kiukkunsa, sillä se on julma. Minä jakelen heidät Jaakobin joukkoon, hajotan heidät Israelin sekaan. Sinä Juuda, veljesi ylistävät sinua. Sinun kätesi on vihollistesi niskassa, isäsi pojat kumartavat sinua. Juuda on nuori leijona. Saalilta olet noussut, poikani. Hän on asettunut makuulle kuin leijona, kuin jalopeura. Kuka uskaltaa herättää hänet? Ei siirry valtikka pois Juudalta, ei tuomarin sauva hänen polviensa välistä, ennen kuin tulee hän, jolle se kuuluu ja jota kansat tottelevat. Hän sitoo aasinsa viiniköynnökseen, jaloon viiniköynnökseen aasinsa varsan. Hän pesee vaatteensa viinissä, pukunsa rypäleiden veressä. Hänen silmänsä ovat sameat viinistä, hänen hampaansa valkeat maidosta. Sebulon asuu meren rannalla, laivojen rannikolla. Hänen selkänsä taakse jää Siidon. Isaskar on vahvaluinen aasi, joka makaa karjatarhojen välissä. Hän näki lepopaikan hyväksi ja maan ihanaksi. Hän taivutti hartiansa taakan alle ja joutui pakkotyöhön. Dan jakaa oikeutta kansalleen yhtenä Israelin heimoista.
Dan on käärmeenä tiellä, kyynä polulla. Se puree hevosta vuohiseen ja ratsastaja suistuu selin maahan. Sinulta minä odotan pelastusta, herra. Kaadia ahdistavat rosvojoukot, mutta hän ahdistaa niitä, seuraa niiden kintereillä. Asserista tulee leivän runsaus. Hän tarjoaa kudinkaallisia herkkuja. Naftali on vapaana juokseva kauris. Hän puhuu kauniita sanoja. Joosef on hedelmällinen oksa. Hedelmällinen oksa lähteen reunalla. Yli muurin ulottuvat sen haarat. Jousimiehet hätyyttävät häntä, ampuvat ja ahdistavat. Mutta hänen jousensa pysyy lujana. Hänen käsivartensa ovat nopeat Jaakobin väkevän voimasta, paimenen Israelin kallion nimen avulla. Isäsi Jumala auttakoon sinua, kaikki valtias siunatkoon sinua taivaan siunauksilla ylhäältä, siunauksilla syvyydestä alhaalta, siunauksilla rinnoista ja kohdusta. Isäsi siunaukset ovat voimallisemmat kuin minun vanhempieni siunaukset ja yltävät ikuisten kukkuloiden ihanuuteen. Ne tulevat Joosefin ylle, veljensä ruhtinaan pään päälle. Benjamin on raateleva susi. Aamulla hän syö riistaa ja illalla hän jakaa saalista. Kaikki nämä 12 ovat Israelin heimoja ja näin puhui heidän isänsä heille siunatessaan heidät. Hän siunasi heistä jokaisen ja lausui kullekin oman siunauksen. Jaakob käski heitä sanoen, minut otetaan pois heimoni luo. Haudatkaa minut isieni viereen, siihen luolaan, joka on heettiläisen Efronin vainiolla. Se luola on lähellä Mamrea Kanaanin maassa. Makpelan vainiolla, jonka Abraham osti heettiläiseltä Efronilta perintöhaudaksi. Sinne haudattiin Abraham ja hänen vaimonsa Saara, sinne haudattiin Iisak ja hänen vaimonsa Rebekka, ja sinne minä hautasin Lean sille vainiolle, joka on ostettu luolineen heettiläisiltä. Kun Jaakob oli antanut käskynsä pojilleen, hän nosti jalkansa vuoteeseen, sitten hän kuoli ja tuli otetuksi heimonsa luo. Joosef vaipui isänsä kasvoja vasten, itki kumartuneena hänen ylitseen ja suuteli häntä. Sitten Joosef käski lääkäreitä palvelijoitaan balsamoimaan hänen isänsä, ja nämä balsamoivat Israelin. Siihen kului 40 päivää, sillä niin monta päivää kuluu balsamoimiseen. Egyptiläiset itkivät Israelia 70 päivää. Kun suruaika oli päättynyt, Joosef sanoi Faaraan hoviväelle, jos tahdotte olla minulle suosiollisia, puhukaa Faaraalle näin. Isäni vannotti minua sanoen, kun minä kuolen, hautaa minut omaan hautaani, jonka olen kaivattanut itselleni Kanaanin maassa. Haluaisin nyt mennä hautaamaan isäni, palaan sitten takaisin. Faarao vastasi, mene hautaamaan isäsi, niin kuin hän on vannottanut sinua. Niin Joosef lähti hautaamaan isäänsä. Hänen kanssaan lähtivät kaikki Faaraan palvelijat, hänen hovinsa vanhimmat ja kaikki Egyptin maan vanhimmat sekä Joosefin koko suku, hänen veljensä ja hänen isänsä perhe. Ainoastaan vaimonsa, lapsensa, lampaansa ja vuohensa sekä nautakarjansa he jättivät Goosenin maahan. Hänen mukanaan lähti myös vaunuja ja ratsumiehiä. Joukko oli hyvin suuri. He saapuivat Aatadin puimatantereelle, joka on Jordanin tuolla puolen. Siellä he pitivät hyvin suuret ja hartaat valittajaiset. Joosef vietti isänsä valittajaisia 7 päivää. Kun sen maan asukkaat kanaanilaiset näkivät valittajaiset Aatarin puimatantereella, he sanoivat, egyptiläisillä on raskas suru. Siitä paikka sai nimekseen Abel Misraim. Se on Jordanin tuolla puolen
Jaakobin pojat tekivät isälleen niin kuin hän oli heitä käskenyt. Hänen poikansa veivät hänet Kanaanin maahan ja hautasivat hänet Makpelan vainiolla olevaan luolaan, jonka Abraham oli ostanut heettiläiseltä Efronilta perintöhaudaksi. Se on lähellä Mamrea. Sen jälkeen, kun Joosef oli haudattanut isänsä, hän palasi Egyptiin, samoin hänen veljensä ja kaikki muut, jotka olivat menneet Joosefin kanssa hautaamaan hänen isäänsä. Kun Joosefin veljet näkivät, että heidän isänsä oli kuollut, he ajattelivat, entä jos Joosef alkaakin nyt kantaa meille kaunaa ja kostaa meille kaiken sen pahan, minkä me hänelle teimme? Niinpä he käskivät sanoa Joosefille, ennen kuolemaansa isäsi käski meitä sanomaan sinulle. Annathan anteeksi veljesi rikoksen ja synnin, sillä pahoin he ovat tehneet sinua kohtaan. Anna nyt siis isäsi Jumalan palvelijoille anteeksi heidän rikoksensa. Joosef itki, kun hänelle puhuttiin tällä tavalla. Sitten tulivat myös Joosefin veljet itse. He heittäytyivät maahan hänen eteensä ja sanoivat, tässä me olemme sinun orjiasi. Joosef vastasi heille, älkää pelätkö, olenko minä Jumalan asemassa? Te tosin aioitte minulle pahaa, mutta Jumala käänsi sen hyväksi tehdäkseen sen, mikä nyt on tapahtunut ja pitääkseen hengissä paljon kansaa. Älkää siis pelätkö. Minä elätän teidät, teidän vaimonne ja lapsenne. Ja hän puhui heille ystävällisesti. Joosef ja hänen isänsä suku jäivät asumaan Egyptiin ja Joosef eli 120 vuoden ikäiseksi. Hän sai nähdä Efraimin lapsia kolmanteen polveen. Joosef sai pitää polvillaan myös Maakirille Manassen pojalle syntyneitä lapsia. Joosef sanoi veljilleen, minä kuolen, mutta Jumala pitää kyllä teistä huolen ja vie teidät pois tästä maasta, siihen maahan, jonka hän valalla vannoin on luvannut Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Joosef vannotti Israelin poikia sanoen, Jumala pitää teistä varmasti huolen, viekää silloin minun luuni täältä. Sitten Joosef kuoli 110 vuoden ikäisenä ja hänet balsamoitiin ja pantiin arkkuun Egyptissä.